Mä oon Antti Rajala. Mä toimin tutkijana kasvatustieteellisessä tiedekunnassa Helsingin yliopistossa, mutta mä toimin myös kansalaisjärjestössä. Mä oon Rauhankasvatusinstituutin puheenjohtaja ja mä teen yhteistyötä myös muiden kansalaisjärjestöjen kanssa, kuten Kepan ja Unicefin ja myös muiden. Helposti nämä nähdään vaikka kasvatustiede ja oppimisen tutkimus, kasvatuspsykologia vastakkainasettelu, näiden välillä vastakkainasettelua, mutta mä itse ajattelen silleen, että on hyvä käydä tämmöistä kriittistä keskustelua, että kasvatustieteilijät kritikoi oppimisen tutkijoita ja toisinpäin, mutta tarvitaan näitä niin kuin molempia, että me voidaan ratkaista tärkeitä ongelmia. Että helposti nyt viime aikoina on käynyt niin ja kansainvälisessä keskustelussa on puhuttu siitä, että kun ollaan keskitytty vain oppimiseen ja erityisen kapea-alaisesti sen mittaamiseen, mikä ei ole koko oppimistutkimus, poliitikot ja tutkijat ja kasvattajat helposti keskittyy vain sitten, että miten me saadaan mitatut oppimistulokset ylös. Ja tässä on sitten niin kuin helposti käy niin, että on vaikeampi keskustella, vähemmän tilaa keskustella just siitä, mitä sä mainitsit, että mitkä on ne kasvatuksen päämäärät, mihin me kouluja tarvitaan, miksi me opetetaan oppilaita. Niin me tarvitaan tästä aiheesta keskustelua. Että nyt jos mietitään nykyaikaista maailmaa, että meillä on monella tapaa asiat kriisissä, meillä on ilmastonmuutos tulossa, meillä on rasismin ongelma, lisääntyvää rasismia ja populismia, me tarvitaan opettajia ja kouluja, jotka uskaltaa ottaa kantaa ja kasvattaa nuoria ja lapsia maailmaan, jossa he pystyvät osallistumaan näiden akuuttien ongelmien ratkaisuun. Viime vuosikymmeninä Suomessa ollaan koulutuskeskusteluissa PISAnkin myötä painotettu opetuksen ja oppimisen tiedollista puolta. Ja se näkyy sitten esimerkiksi siinä, että negatiivisella tavalla, että oppilaat, suomalaiset nuoret yläkoululaiset, kun heiltä kysytään heidän tietojaan niin kuin yhteiskunnallisesta vaikuttamisesta ja demokratiasta, niin heillä on hyvät tiedot kansainvälisesti vertaillen, mutta heillä ei ole kiinnostusta osallistua itse ja vaikuttaa. Eli tarvitaan nyt semmoinen niin kuin kehitys on alkanutkin jo vuosia sitten, että meidän täytyy niin kuin painottaa esimerkiksi toiminnallista puolta opetuksessa ja oppilaiden osallisuutta. Eikä näitä pidä jättää vaan niin kuin erilliseksi toiminnaksi, vaikka oppilaskuntatoiminnaksi, vaikka sekin on tärkeää, vaan meidän pitää saada näitä vaikuttamisen valmiuksia ja kiinnostusta kaikille oppilaille, jolloin meidän pitää antaa heille kokemuksia vaikuttamisesta. Ja nyt viime aikoina ollaan kasvatustieteessä, mä oon itsekin tutkinut toimijuuden käsitettä, jolla tarkoitetaan sitä, että niin kun ihminen kykenee jollain tavalla olemaan aktiivinen niissä olosuhteissa, missä hän on, ja tarttumaan asioihin ja uskaltaa kyseenalaistaa asioita ja niin kun edistää muutosta. Eli näin yksinkertaisesti meidän täytyisi niin kun antaa oppilaille valmiuksia toimijuudesta. Miten sen sitten tehdään oppiaineiden yhteydessä, että meidän täytyisi niin kuin viedä se sinne opetus- ja oppimisprosessiin mukaan, eikä vaan sinne oppilaskuntaan. Tässä on ehkä käynyt niin, että kun ollaan siirrytty vähitellen tämmöiseen monikulttuurisempaan yhteiskuntaan, postmodernimpaan aikaan, niin on käynyt niin, että moraalikasvatus on jollain tavalla menettänyt oikeutuksensa ja ihan aiheesta niin kuin sillä tavalla, mitä sitä on aiemmin opetettu. Mutta tässä on nyt käynyt helposti niin, että tämä niin kuin moraalinen puoli asioista on jäänyt vähemmälle. Ja jos me mietitään nyt vaikka, että meidän pitää kasvattaa oppilaista vaikuttajia, niin meidän pitäisi myös pystyä kysymään, että mihin ne oppilaat haluaa vaikuttaa ja onko ne oppilaiden vaikuttamispäämäärät oikeutettuja. Tekeekö oppilaat vastuullista vaikuttamista, toimiiko he vastuullisesti. Että meidän pitäisi pystyä kasvattamaan myös vastuullisuuteen. Mutta ehkä se vastuun käsite ja moraalin käsite nykyajassa mä näen, että se olisi hyvin tärkeää nähdä tämmöisen dialogisena ajatuksena, että meillä ei ole niin kuin valmista moraalia tai sääntöpohjasta moraalia, vaan että voidaan puhua vaikka dialogisesta etiikasta. Käytännössä tämä tarkoittaa mun mielestä sitä, että kouluyhteisön sisällä
niin kuin pysytään keskustelemaan ja perustelemaan ja käymään niin kuin väittelyä siitä, että mikä on oikein ja väärin. Ja se voi johtaa myös siihen, että oppilaat voi olla aloitteen tekijöinä ja kyseenalaistaa opettajan moraalisen perustan. Mä oon kuullut esimerkkejä yläkoulusta esimerkiksi, missä oppilaat on saattanut kyseenalaistaa opettajan niin kuin, ahtaat sukupuolinormit, esimerkiksi tämmöisen jopa ihan homofobian. Eli tässä on esimerkki siitä, että miten voidaan käydä dialogia näistä. Ja sitten on tärkeää muistaa, että on olemassa semmoisia sopimuksia moraaliyhteisöjä, mihin Suomi on liittynyt tai sitoutunut, esimerkiksi YK tai lasten oikeuksien sopimus, että opettajien olisi hyvä olla tietoisia näistä, vaikka että ihmisoikeudet on tosi tärkeä Euroopassa moraalinen perusta. Opetussuunnitelmassa puhutaan rasismin vastustamisesta tai yhdenvertaisuudesta, että siellä on se semmoinen niin kuin demokraattisesti valittu moraalinen ydin, jota niin kuin mun mielestä opettajien pitää pystyä puolustamaan. Ei ehkä indoktrinoida, eli manipuloiden viedä lapsille, vaan että käydä näistä keskusteluja ja pitää tämmöisiä tärkeitä ydinperiaatteita yllä. No, viime aikoina on alettu enemmän ja enemmän puhua siitä, että niin kuin koulun ja muun maailman välisen rajan ylittämisestä, että filosofit on sitä jo ainakin 100 vuotta kritisoinut, että koulutieto jää helposti sinne koulun sisään ja oppilaat ei käytä sitä muuta kuin kokeissa. Mutta nyt on viime aikoina puhuttu siitä, että koulu laajenee ulkopuolisiin ympäristöihin ja oppilaat toimii muuallakin kuin koulussa. Tämä on hyvä kehitys, mutta tämä edellyttää ehkä vähän semmoista niin kuin asioiden pohtimista, että helposti se käy niin, että jos ei pohdita just sitä, että vaikka että minkälaisia päämääriä sillä opetuksella on tai niin kuin, että miten se opetus on järjestetty, niin voidaan tehdä vaikka museoreissuja, jossa se museo on sitten samanlainen niin kuin opiskelupaikka kuin koulukin, että siellä hankitaan tietoa tai kutsutaan asiantuntijoita kouluun, mutta he on sitten vaan toimii tietolähteenä. Toki tämäkin on tärkeää ja niin kuin näin pitää toimia, mutta että me voidaan myös nähdä se asia laajemmin, se ulkopuolinen maailma tämmöisenä partnerina ja toiminnan kohteena. Yksi esimerkki on tämmöinen Fillarit liikkeelle -hanke Etelä-Tapiolan lukiossa, jossa lukiolaiset pyrkii yhdessä opettajien kanssa vaikuttamaan sen kaupungin osan pyöräilyolosuhteisiin, vaikuttamaan päättäjiin, toimimaan yhdessä pyöräilyaktivistien kanssa. Niin tässä syntyi hyvin rikkaita suhteita sitten näihin koulun ulkopuolisiin tahoihin ja henkilöihin. Oppilaat oppi tuntemaan näitä ihmisiä, toisaalta vaikuttamaan heihin ja vaikka poliittisten päättäjien ymmärtämään sitä, että miten poliittinen päätöksenteko toimii ja minkälaisella rytmillä. Että jos halutaan johonkin asiaan vaikuttaa, niin meidän pitää vaikuttaa siihen nyt, kun se tehdään se päätös. Eli tässä mä näen, että kun me ylitetään se koulun ajatus, että me vaan niin kuin tuotetaan koulutekstejä, jotka opettaja arvioi, oli ne sitten postereita tai tämmöisiä uudenaikaisia innovatiivisia tekstejä, niin se on niin kuin jollain tavalla rajoittunut näkökulma, että meidän pitäisi pystyä niin kuin laajentamaan sitä, että mitkä on ne tuotokset, mitä oppilaat tekee ja tässä yhteydessä voidaan harjoitella vaikka vaikuttamista, jolloin sitten se, että onko se oppilaan vastaus hyvä tai huono, niin se ei ole opettajan arvioitavissa pelkästään, vaan me nähdään, että voitiinko me vaikuttaa vaikka näihin päätöksiin vai ei. Niin se tuo siihen opetukseen ja oppimiseen ihan uudenlaista merkitystä ja mielekkyyttä. Se, että me tehdään vaikka monialaisia oppimiskokonaisuuksia tai ilmiöopetusta, niin se ei tarkoita sitä, että oppiaineiden merkitys vähenee. Että oppiaineet, vaikka matematiikka tai historia, tarjoaa sen meidän ajattelun perustan ja ne keinot ja välineet ja taidot, joita sitten käytetään vaikka vaikuttamisessa. Mutta sitten on myös tärkeää muistaa se, että se pitää miettiä, että miten näitä oppiaineita opetetaan. Että vaikka tiedeopetuksessa puhutaan tiedelukutaidosta, että oppilaat saa valmiuksia vaikka ottaa kantaa ilmastonmuutokseen tai ydinvoimaan fysiikan opetuksen kautta ja he niin kuin oppii käyttämään sitä niin kuin demokraattisina kansalaisina, että voidaan puhua tämmöisestä niin kuin maailman lukutaidosta lukutaidon sijaan tai lisäksi.